5. Eli itse asiassa saman, että sanon Lainin on puuttunut yhdestä tietystä kapeasta tekijänoikeuden kategoriasta, eli oppikirjamateriaali. Eikö tämä sama konsepti itse asiassa vähän kaikkeen kuntien tuottamiin teosaineistoihin? Eli tältä osin erityisesti tulee mieleen tällainen pieni asia kuin kuntien tuottamat ohjelmistot, joissa tekijänoikeuslisenssit on itse asiassa tällainen, missä on erittäin hyvä sotku, niin kun kuntia aletaan lyömään yhteen, eli tiputetaan tänne tietojärjestelmä pitää ajaa yhteen, niin jokaisella kunnalla olisi käyttää vain omaa järjestelmänsä, eli kun näitä aletaan yhdistää, niin siellä sitten tulee aika monen sotku. Eli tämmöinen laajempana kysymys on, että miten kuntien sohtahankinta pitäisi järjestää tekijänoikeudellisesta näkökulmasta. Hyvä kysymys, kun täällä on ollut vielä viitapäiväisen uutisen mukaan on näitä nyt on tehty kaiken lomaa. Meillä on ollut Valimolla ja muilla näitä kunnollisia tietojärjestelmiä. Perusta on kunnossa. Raudatus. Kyllä, mutta päästäisikin siihen tilanteeseen, kun voitaisiin niin kuin räjäyttää koko systeemiä perustaa tyhjät. Meillä on sitä valtavaa tietovassaa, joka pitää jotenkin saada hyödynnettyä ja otettua käyttöön ja siirrettyä näihin uusiin järjestelmiin edelleen mitä tahansa. Kyllä se ensinnäkin pitäisi lähteä ihan siitä niin kuin ihan hyvän ohjelmistosuunnittelun lähtökohdista, että kirjoitetaan se hallittaviin kokonaisuuksiin, joiden kaikki rajapinnat ainakin, jos ei niin kuin koodikin on sitten asiakkaan, eli kunnan omistuksessa, jolloin ei jäädä niin kuin nuniin siihen, eikä esimerkiksi konkurssin tapauksessa olla sitten ihan orpoina. Ja pyritään mahdollisuuksien mukaan suosimaan myös sellaisia järjestelmiä, joissa itse asiassa myös lähdekoodi on kunnan omistuksessa, kunhan se kerran on se maksanut, jolloin sitten voidaan esimerkiksi nämä kehitystyöt, täydennystyöt ja muut kilpailuttaa uudelleen. Koska tämähän on nyt ollut näissä myös se ongelma. Hyvä esimerkki saatiin Espoon kaupungissa. Espoon kaupunki vaihti teleoperaattoria tässä joitakin vuosia sitten. Niin saatatte lukea lehdistä, että kaupungin puhelut meni useamman kuukauden ihan minne sattuu. Tätä puhelut sentään meni oikeaan paikkaan, mutta esimerkiksi lastensuojeluun suunnattu puhelut niin ei mene, jonka seurauksena piti niin kuin ottaa käyttöön ihmisten omat kotipuhelimet. Syynä oli se, että vanha operaattori omisti yhden kriittisen rajapinnan sieltä ja vei sen mennessä. Jonka jälkeen uusi operaattori joutui niin kuin omin käpösin ohjelmoimaan sen sinne uuden ennen kuin saatiin pelaamaan. Ja tietysti kurakaa tämän uuden operaattorin ja kilpailuttaneen kunnan listaan, että mitä huttua ajan täältä ja palvelu pelaa. Mutta pulmana oli ollut se, että se edellinen diili oli tehty aivan luokattoman huonosti. Eli siinä ei oltu sopimusta kirjoitettu niin, että kaikki nämä mahdollisen kilpailutuksen edellyttämät rajapinnat on oltava kaupungin hallinnassa. Joo, okei. Eli softajärjestelmistä ja sitten näistä kuntien liittämisistä. Nythän me edetään sellaista aikaa, että tässä on tämä rapatti ja mustiatajärjestelmä ja varmasti täällä on paikalla sellaisia henkilöitä, joille nämä niin kuin tapahtumat on sellaista niin kuin vaaliteknistä mannaa, että pääsee vähän ikään kuin profiloitumaan näillä asioilla. Niin jo, tietenkin, niin kuin Jyrki sanoi, näissä niin kuin tietojärjestelmä uusinnoissa niin suuri haaste on tämä datamigraatio, eli tavallaan se olemassa olevan tiedon hallinta, mutta sitten siinä on myös lisäksi se, että koska tämä tietojärjestelmä on ikään kuin tukea ja monella tasolla niin kuin, liittyy siihen olemassa olevaan organisaatioon ja sen toimintamalleihin, niin tavallaan se, että jos me muutetaan sitä tietojärjestelmää, niin sen pitää sitten tai hankitaan uusi tietojärjestelmä, niin meillä pitää olla ikään kuin sitten siellä organisaatiossa sellaiset toimintamallit, jotka ikään kuin pystyy sulavasti käyttämään hyväkseen sitä uutta tietojärjestelmää tai sitä niin kuin muuttunutta tietojärjestelmää. Ja tavallaan siitä tulee se, niin kuin se ongelma,
jota tässä, jonka kanssa tässä on nyt painittu niin kuin moneeseen otteeseen eri näiden julkisten hankkeiden kanssa, että tavallaan, että kun koitetaan haukata kerralla liian suurta palaa ja tuottaa sellainen uusi järjestelmä, joka on täysin niin kuin toisenlaisessa asennossa kuin missä se organisaatio on sen vanhan järjestelmän kanssa, niin tavallaan sitten se ikään kuin organisaation toimintamalli pitäisi saada siihen uuteen asentoon, ja se on iso haaste sen muutosjohtamiselle, että tavallaan se niin kuin ne ketterän kehityksen keinot yhdistettynä sen niin kuin organisaation muutosjohtamiseen, niin sellaisella niin kuin konsteella siinä voidaan edetä. Tavallaan te puheenjohtaja puhui näistä vanhoista lisensseistä ja muista. Siinä tietenkin nyt kun tehdään näitä tietojärjestelmien investointeja, niin tietenkin se on pitää uusia järjestelmiä, niin ehdottomasti pitää arvioida nämä ROIT eli return of investment. Eli tavallaan, että jos tehdään joku tietojärjestelmä muutos tai hankitaan joku uusi järjestelmä, että millä ajalla se ikään kuin maksaa itsensä takaisin sen organisaation tehokkuuden, parantamalla sitä organisaation tehokkuutta. Ja tässä nyt sitten tavallaan palataan taas, tässä puhuttiin kanssa tästä niin kuin, että ostaa julkisella rahalla jotain, niin pitäisikö siitä sitten tehdä niin kuin kaikille saatavissa olevaa ja näin päin pois, niin tavallaan mä haluaisin tuoda tähän ehkä sellaisen niin kuin kannustavuuden näkökulman ja tavallaan se, että mun mielestä tekijänoikeus tai yksi tekijänoikeuden tai sen, että minkälainen tämä uusi copyright 2.0 voisi olla, niin yksi sellainen peruselementti siinä pitää mun mielestä olla se, että se kannustaa niin kuin uuden luomiseen. Ja tavallaan se, että mun mielestä sitä pitää niin kuin tarkkaan miettiä, että jos me niin kuin tää ehdotetaan sitä, että kaikki vaan jakoo, jos se julkisen rahan tehty, niin käykö siinä sitten niin, että sillä saadaankin sitten niin kuin sutta ja sekundaa ikään kuin tässä, että ihmiset minusta niin kuin ostetaan sitä näitä suoritteita, niin että he teekään niin kuin ikään kuin sitä annosta omaa parastaan, koska he tietää, että tavallaan että siihen tulee sellainen niin kuin pakkojakaminen. Tavallaan, että se jakaminen on mun mielestä niin kuin, se on mahdollista, jos siitä löytyy sellainen ikään kuin win-win jakomalli, että se edistää ikään kuin kummankin osapuolen tavoitteita ja että sitten tulee niin kuin sellainen, että kummankin osapuolet hyötyy siitä. Eli tavallaan siinä niin kuin, pitää ottaa se elementti mukaan, että milloin se ikään kuin jakaminen tapahtuu ja missä muodossa. Ne on mun mielestä tärkeitä asioita tässä. Mä ehkä kommentoidakseni tätä äskeistä ihan vaan totean, että se status quohan näissä luentokalvojen ja tällaisten tekemisessähän, että vaikkahan meillä on niin periaatteessa aika pitkälti mahdollisuuksia opettajina myydä näitä juttuja eteenpäin, niin harva sitä kuitenkaan tekee. Et mä en tiedä, että olisiko se mitään niin kuin merkittävää muutosta sinänsä tähän nykykäytäntöön tai ainakaan niin kuin lopputuloksissa. Siis se, että olisiko tämmöinen niin kuin pakkolisensointi käytössä. Mä en usko, että se merkittävästi vaikuttaa siihen sisältöön. Mä koen, että se määrä tavallaan voisi korvata sen laadun siinä, että semmoista ennen tehtyä, jonkun muun tekemää taustatyötä ei tarvitsisi jokainen tehdä uudestaan, vaan se voisi keskittyä enemmän semmoisen metatasolle niin kuin tiedon yhdistelyyn ja jäsentämiseen niin kuin puriskeltavaksi kokonaisuudeksi. Mä uskon, että se on kannattavampaa. Näistä IT-hankinnoista niin yksi merkittävä tekijä, joka paisuttaa näiden hankintojen hintoja ja tekee niistä täysin mahdottomia hallita, on se, että ne määritellään ne projektit sellaisiksi, että niihin vaatimusmäärittelyihin ei voi vastata kuin pari yritysjättiä koko Suomessa. Ja se tavallaan monopolisoi kaikki nämä julkiset IT-hankinnat sitten parille yritykselle, jotka tietää, että ei ole kilpailijoita, jolloin ne voi tehdä ihan mitä sattuu ja ne saa silti siitä mukkeat rahat.
avaintahan on se, että me pilkotaan nämä järjestelmät pieniin osiin. Silloin me voidaan kilpailuttaa se modulaarisesti, me voidaan käyttää paljon pienempiä yrityksiä, keskikokoisia yrityksiä vai ehkä pieniäkin yrityksiä, jotka, joilla tavallaan on niin kuin markkinat vain yksinkertaisesti toimii paremmin näissä. Mä sisään vähän replikoin, saadaan vähän kipinää tähän paneeliin, niin tavallaan se, että että joku tekee jotain ja jakaa sitä, niin tavallaan, että se on erittäin huono motiivi se, että joku abstrakti, yleinen niin kuin hyöty siitä tulee. Tavallaan, että se pitää olla sellainen, niin kuin, ikään kuin kannustusmalli pitää olla sellainen, että se yksilö hyötyy siitä, että sitten se palvelee myös sitä kokonaisuutta tavallaan. Että se ongelma on se, että me löydetään niin kuin sellaisia niin kuin kannustusmalleja. Esimerkiksi niin kuin Jyrki niin kuin tosi hyvin tuossa aikaisemmin sanoit, että kun sä jaoit niitä sun luentomateriaaleja verkossa, niin sä saitkin siitä ikään kuin itse hyötyä sen lisäksi, että tavallaan sitten niin kuin muut hyötyivät siitä, että ne olivat niin kuin jaossa. Että tavallaan niin kuin sellainen malli niin kuin on hyvä esimerkki siitä, että tavallaan että siinä on tämmöinen niin kuin, toisaalta toi ei se vielä sitä, että minkä takia mä oon kirjoittanut Wikipediaa monta artikkelia, josta mä hyödyn. Vain joku ylläpidossa huomaa, että taas se i-kasvi siellä jotain räpeltää. No se on varmaan joku persoonallisuus oikein. mä uskon, että tavallaan kommentoidakseni että se kannustin siinä tavallaan riippuu ihan siitä, että millainen se oma niin kuin kokemus ja arvomaailma on sillä henkilöllä itsellään. Eli mä ymmärrän ihan hyvin sen, jos kokoomulainen katsoo, että ainoa kannustin on se, että se itse hyötyy siitä suoraan jotenkin. Mä taas saatan olla semmoinen ihminen, että mä koen enemmän niin kuin henkistä hyvinvointia ja mielihyvää siitä, jos mä teen jotain, joka saattaa niin kuin hyödyttää laajastikin kansakuntaa ja kaikkia näitä lapsia, jotka pystyvät oppimaan paljon paremmin. Ja ehkä ne oppii ruotsiakin puhumaan joskus, olettaen, että ne säilyy nämä pakollisuudet. Tämä oli mun mielestä ihan melkein keskinkertainen provokaatio. Nythän siis tavallaan tämä, niin kun mä katson tätä kannustavuutta, en niin kuin siitä näkökulmasta, että mä puhun johonkin puolueeseen, vaan siitä näkökulmasta, että koska mä oon osittain arkeinen ihminen, niin tavallaan mä oon myös tutustunut ikään kuin sivistön itteen ja tavallaan niin kuin tieteellinen tieto osoittaa sen, että ihmiset ikään kuin toimii tiettyjen käyttäytymismallien mukaan ja tavallaan se, että mun mielestä että ihmiset on erilaisia, tavallaan se, että joku uskoo tällaiseen niin kuin altruismiin enemmän kuin joku muu, niin tavallaan siitä me löydetään ehkä sellaista niin kuin perimmäistä niin kuin mallia, joka voisi niin kuin laajasti skaalautua siinä mielessä, että mun mielestä meidän pitää, että jos me lähdetään etsimään jotain ratkaisua, niin se pitää ikään kuin palvella sitä niin kuin laajemman ihmispohjan käyttäytymismallia, että tietenkin niin kuin. Mä en ole eri mieltä tuosta sun kanssa, mutta se mun pointti tässä on se, että tämä kasvin ansaintalogiikka näissä palvoissa, mitä ne olikaan, niin sehän ei missään nimessä vaatinut mitään toimenpiteitä. Se vaatii vaan sen, että hänen nimensä on siellä. Se vaadi mitään niin kuin kaupunginvaltuuston päättämää mallia, koska se on implisiittinen osana sitä niin kuin attribuutiota, mikä siihen sisältyy. Tämä, mikä kertoo, mikä on sitten jälleen kerran se yhteiskunnan kokonaisetu, niin siinähän, esimerkiksi siinä näkökulmasta tähän Neil Gross on just todennut tämän, että the best way to get value for that data is to give it away. Eli EU:n varakomissaari ja digitaalisen agendan komissaari. Ja sen takia myös just kuntien kannattaa nimenomaan antaa ilmaiseksi, kenen tahansa käyttää omia tietovarantoja, koska se tuottaa niin paljon parempia palveluita ja edistää yritysten kasvua siinä kunnossa. Mutta sitten toinen osio sit on myös niinku muuta vaihdantataloutta kuin rahataloutta. Et yksi syy siihen, minkä takia mä aikanaan koin tietyn moraalisen velvollisuuden kirjoittaa Wikipediaa, oli se, että mä ennenkin koin saavani sieltä niin paljon, mä mietin, että mitä mä voin tehdä tämän projektin hyväksi, joka myös tämä hyödyn niin paljon. Huomasin, että eduskunnasta oli puuttuu useita artikkeleita. Ja mä niin tavallaan siemensin, kirjoitin niiden artikkeleiden pohjat ja ne lähti sitten elämään omaa elämäänsä. Ja sitten jotain suomenkielisiä artikkeleita Kajakki Melonasta puuttui. Niin muun muassa ja Käpio Siilistä, kun sellainen oli, niin senkin pisti pohjat, joita sitten muut lähti täydentämään. Mutta tämä oli se, että mä koin, että siinä oli niin selvää vaihdantataloutta
Wikipedia ja mun välillä. Että että jos mä voin tehdä jotain näin mahtavan asian hyväksi, koska mä hyödyn itse näin paljon, niin mun on se tehtävä. Mm. Joo, ja jos mä ostan tuohon alkuperäisen kysymykseen, niin että laajemmin, mutta pitää sanoa kyllä Irki, että sun kaikkineuvonta niin on lähes yhtä hyvä kuin tämä mun kontribuutioni Wikipediaan. Minä nimittäin kirjasin kaikki mustanaamia piirakon perinteiset sanavastot sinne. Niin on vanha piirakon sanoma. Mutta entäs sitten tämä, mitä sinne ne kirjoittajan tekijänoikeudet? Hot damn! Mä olen varmaan rikkonut jotain. Eikö niin sano, että on se nyt päivä, jolloin mustanaamia liikkuu, että täällä on kaupungin kadulla, kun kukaan tällaisen meistä, kun poistuu viidakosta. Tämä tuntia pitää leikata pois, tämä todennäköisesti niin rikoin tekijänoikeudet tässä. Mutta jos minä vastaan pikkasen siihen alkuperäiseen kysymykseen. Tässä oli erittäin hyvä niitä villejä, että Ville lähti riitelemään tästä ahneuden voimasta. Että jos minä tulkitsin oikein, niin, niin Lilja vähän taiteilee ja Ville näkee, että ahneudella on aika hyvä voima, että se saa ihmiset liikkeelle. Mutta jos palataan pikkasen tuohon alkuperäisen kysymyksen, mitä niin muuta tässä voidaan tehdä, niin Helsinki, Espoo, Vantaa ja nämä muut vastaavat isot kaupungit on isoja toimijoita. Jos mietitään esimerkiksi sellaista alaa kuin terveydenhoitoala, niin meillä ikävä kyllä se potilastietojärjestelmä on mitä sattuu. Mm-hmm. Ja tässä on yksi sellainen iso paikka, millä yhteiskunta pystyy ohjaamaan päätöksentekoa. Eli toisin sanoen, siellä voitaisiin joku tehdä ihan niin sellainen linjaus, että nyt meillä on onko sitten HL7 tai joku muu vastaava niin standardi, jonka mukaan tässä toimitaan. Tai sitten vaikka sieltä, että kaikki nämä kunnat ostaa joku tietyn valmis sovelluksen. En sano, että se olisi mikään Epic tai Serenity tai vastaava, mutta siinä vaiheessa, kun ostetaan sovelluksia, niin miksei nämä kunnat käytä sitä joukkovoimaansa ja osta jotain toiminnanohjausjärjestelmää, tai muuta järjestelmää sillä tavalla, niin silloin niillä on sama kaikilla. Ja välttämättä sama kaikilla on sellainen, jotka pystyy käyttämään samoja tietovarantoja. Joo. Koska se mitä mä pelkään on se, että jos kaikilla on sama, niin se syntyy monokulttuuriin ja se tappaa kilpailun. Hetken päästä ei ole enää ketään muuta kuin se yksi toimittaja, jota no joo, mä otan lähinnä sellaista toimialaa, jossa löytyy oikeasti niin moni kilpailuvien tuotteita. Esimerkiksi vaikka CRM-julkaisujärjestelmä tai sitten palkanlaskenta. Näistä löytyy. No ja sinänsä ihan verrattavia, niin koska se skaala, mitä terveydenhoitojärjestelmää sovelletaan, siis se on ihan toisen tason järjestelmä. Se on vähän alkaa mennä vähän niin kuin TV-satelliittien pyörittämisohjelmistoksi jotain, niin kuin, että niin, sitä ei voi ihan WordPressiin silleen suoraan niin kuin verrata kuitenkaan, että se kilpailu ei toimi. Joo, siis, ei, apotemmin pitäisi tästä niin kuin ulkona, mutta tämä on sellaisia tuotteita, joista oikeasti on markkinoilla tuote, josta on oikeasti olemassa kilpailu. Mutta siis tämä apotista tulee mieleen just tämä, että kun ihmeteltiin, miten virus onnistuttiin näin halvalla, no hän teki ihan erilaisen sisäinen asian, mitä virus tehtiin. Se teki niinku kehyksen. Ne määritteli sen, että millaisia niiden järjestelmien pitää olla, ja on se peruste, joka päälle sitten kunnat ja muut toimijat voi ostaa omansa. Ja tämä on se, mikä meiltä puuttuu. Me yritetään rakentaa, tilataan koko talo kerralla. Ja toivotaan, että kaikki osat sopii yhteen sen jälkeen, kun se peräkkäri kippaa sen siihen meidän pihalle. Onhan meillä nyt sitten hyvä tänne betonipohjaiseen kuitenkin. Annetaan tuossa kameramihan ottaa seuraava klippi.